Kuule Tapsa, yhtiöjärjestyshän on taloyhtiön sisäinen laki. Näinhän se menee. Laissa ei kaikkea määritellä, vaan yhtiöjärjestyksessä määritellään esimerkiksi vastikin perusteet ja mahdolliset kunnossapitovastuut. Niin juuri, ja sen takia on todella tärkeää tuntea oman yhtiönsä yhtiöjärjestyksen sisältö. Ja aika ajoin tarkastella, onko yhtiöjärjestys edelleen ajantasalla. Niin, ja sitten tarvittaessa sitä pitää lähteä muuttamaan. Kannattaa käydä Kiinteistöliiton jäsensivuilla ja tutkia, miten saada yhtiöjärjestysmuutos onnistuneesti maaliin. Kiinteistöliitto auttaa.